Okay, so it's almost the end of the arcade year 2014, so it's time to take a look at my home arcade progression for this year. And here is my Neo Geo cabinet. I think this is the most complete cabinet I have. All controls are wired, and there's the 19-inch LCD screen. Missing T-moldings from these sides, this black stuff, but nothing too special. And well, of course the mini marquees and lights are missing, but this is the most complete cabinet I have at this point. And next, here is the whole new cabinet for the year 2014. This is kind of a digital pinball machine. It has a 19-inch LCD screen in the back box, and on the play field there is a 27-inch widescreen LCD screen, and this is playable. Missing some things like the door here, and the coin mech is gonna be here, and then I have to move this start button to here below the digital plunger button. There's these white buttons inside. So this is the whole new cabinet for this year. And next we have this Terminator 2 arcade cabinet, so-called positional light gun cabinet with these positional light guns, and these are original guns from the game. And here you can see the insides. So basically these have nothing to do with light, only these variable resistors. They register the gun sight movement from these horizontal and vertical movement. And well, this is missing some things. Well, I should make some repairs for the guns, and well, that's the most important thing here. But you're able to play this game with this one gun here. And the last one, my biggest cabinet, and really so-called multi-cabinet, is this Initial D themed driving cabinet. And here we have a 32-inch LCD screen and removable things in this steering wheel. Well, you're able to switch these gear sticks. This is the Sega Rally 2 type stick, so you have 4 gears here, but there are of course any other type sticks. So you're able to replace this quite easily. Just take these off and the new one goes in. And you're even able to remove the whole this big thing here, and for example use flight sticks and so on. Many different things to use. And well, you're able to play this game, but here in the screen I should take these off and put a clear plastic in front of the monitor. That's the next thing to do. And of course many other things. And as you can see, this is the Initial D themed, so it runs Sega Nami 2, and for the Initial D games
Oh, it's really dark. Here we have a card reader for the Initial D games. Special stuff for the Initial D games. Okay, so this is the state of my arcade at this point. So hope the next year is even better. Thanks. Elikkä pelivuosi 2014 alkaa olla loppusuoralla, niin vähän pieni läpikäynti tästä tämän hetken tilanteesta. Eli tässä on tämä ajopelilaite. Kaikenlaista pientä puuttuu. Ja tässä on tosiaan viimeisimpänä remonttina on tämä monitori edusta, että tarvitsisi nämä reunat laittaa kuntoon. Täältä on nyt poistettu, että koko ruutu on käytettävissä tarvittaessa. Tähän tulisi semmoinen kirkas muovilevy vielä eteen ja sitten tämä on täysin vaihdettavissa tämä koko ohjauspaneeli tästä. Ja sitten myös nämä voi vaihtaa nopeasti. Eli tästä otetaan nämä mutterit pois ja nostetaan niitä, koko paneeli lähtee pois. Niin tässä on nyt tämä Sega Rally 2 vaihdekeppi, mutta voi nopeasti vaihtaa näitä hairilaisia. On eteen taakse ja high ja low ja erilaisia vaihdekeppejä löytyy eri peleihin. Ja sitten tämän tosiaan saa koko paneelinkin pois, eli tähän voi laittaa esimerkiksi lentotikkua tai jotain muuta, ehkä valopistoolijuttujakin jopa tarvittaessa. Myös tämä tuoli lähtee helposti pois ja tuo alustakin on ihan irrotettavissa. Periaatteessa voi hyvinkin monenlaisia pelejä pelata tällä. Paneeli voi tietysti myös vaihtaa helposti. Sitten tässä tämä Initial D-teema. Eli voi myös Naami 2 pelata tällä. Ja näitä Initial D-pelejä varten täällä on erikoisuutena tämä, oi kun huonosti näkyy, mutta tämmöinen kortinlukija, mikä on just ihan erikoisjuttu näihin Initial D-peleihin. Käyttää näitä magneettikortteja tallennukseen. Sitten on tämä Terminator 2-peli. Ja tässä on tilanne on se, että nämä aseet tarvitsisi käydä läpi huoltaa. Tämä nyt on ihan toimintakuntoinen, toisessa on aika pahastikin. Johdot on mennyt poikki ja tämmöistä. Ja ehkä noita potentiometriäkin tarvitsisi vähän vaihdella. Saisi vähän paremman tuntuman tuohon pelaamiseen. Nämähän ei ole mitkään valopistoolit. Tosiaan täältä jalustasta tämä aseliike, niin se rekisteröityy näihin säätövastuksiin vaaka- ja pystytasossa. Ja sieltä ja sitten on synkronoituna sinne itse peliruudulle. Mutta tässäkin on ihan kolikko-ovet ja muut paikalla. No kolikkolukko tarvitsisi laittaa. Tähän varmaan tulee 2 kolikkolukkoa, että vasen ja oikea. Mutta aika hyvässä kunnossa kyllä jo. Sitten on tämmöinen